Ja tehdään tästä peruskuvan käsittely niille, jotka eivät ole olleet tunneilla. Eli ensimmäinen tehtävä on avata kuva ja mennään File, Open. Ja siinä mennään tässä tapauksessa työpöydälle, jossa mulla on kuva koulun entisestä rehtorista, Teemusta ja klikataan Open. Kuva aukeaa työpöydälle ja sen jälkeen ensimmäinen tehtävä on rajata se. Tämä tässä on rajaustyökalu, siirretään se kuvan päälle ja piirretään neliö vasemmasta yläkulmasta oikeaan alakulmaan. Näin. Ja kun rajattu alue on valmis, voidaan klikata Enter. Jos haluat muuttaa sitä, voit ottaa tällaisesta kahvasta kiinni ja vetää. Ja sen jälkeen klikata Enter. Kuva on nyt rajattu. Sen jälkeen säädetään kuvan sävyt. Mennään kohtaan Image, Adjustments ja siitä suoraan oikealle kohtaan Levels. Ja saamme näkyviin histogrammin. Tässä kuvassa sävyt ovat jo aika kohdallaan, mutta sinun kuvassasi voit vetää mustan pään tuohon vuoriston alkuun ja samoin valkoisen pään. Noin. Ja jos haluat korjata keskisävyjä, voit tästä keskellä olevasta harmaasta kolmiosta mennä haluamasi suuntaan. Näin. Ja klikataan OK. Seuraavaksi sävynsäädön jälkeen säädämme kuvan koon, eli menemme Image Size, ja siellä voimme tehdä kuvasta joko internetkäyttöisen, eli siinä tapauksessa tähän leveyskohtaan kirjoitamme 800 ja klikkaamme OK. Ja tässä tapauksessa tehdään tästä tulostettava versio, eli jätetään resoluutio 300 ja leveyteen laitetaan vaikkapa 30, jolloin se tulostuu esimerkiksi A4 miltei. Tulee hieman isompi kyllä. Ja klikataan OK ja siinä meillä on kuva, joka pitää viimeiseksi sitten terävöittää. Eli mennään Filter, Sharpen ja siellä Unsharp Mask. Ja siinäpä meillä onkin jo arvot kohdallaan, eli Amount 20%, Radius 60 ja Threshold, sehän piti olla siellä 1-3 välillä, riippuen hiukan aiheesta. Ja klikataan OK ja kuva on tallennusta vaille valmis. Tallennus tapahtuu valikosta File ja siellä Save As-komento. Kuvalle annetaan nimi, Teemu tässä tapauksessa. Valitaan paikka, tässä tapauksessa desktopille tallennetaan se ja nyt JPG-muodossa ja klikataan Save. Ja koska tämä kuva on tarkoitus tulostaa, niin annetaan sen olla tuolla Quality 12, eli parhaassa mahdollisessa, mutta jos lähettäisit tämän kuvan sähköpostilla, niin uskon, että tuollainen 6 riittäisi ja kuvan kokokin olisi paljon pienempi. Ja klikataan OK ja näin peruskuvan käsittely on tehty.